Tervetuloa puheenaihe podcastiin ja tänään jatketaan edellisen jakson pohjilta ja etenkin nyt sitten mennään turvallisuusaiheeseen. Eli haastateltavana kenraali EVP, Suomen puolustusvoimain entinen komentaja Ari Puhelainen. Tervetuloa. Kiitos. Miten näet, että geopolitiikka määrittelee Suomen turvallisuustilannetta tai on määritellyt tässä viimeisten vuosikymmenten aikana? Paljonkin. On määritellyt ja määrittelee edelleenkin. Mutta jotta voisin perustella tätä, niin täytyy hieman puhua tästä geopolitiikan käsitteestä. Näyttää siltä, että siitä on tullut tässä viime vuosina hyvinkin muodikkaasti käytetty ilmaisu. Ja jos nyt vähän kärjistän, niin monta kertaa mediassa lukiessa ja kuullessa, kun kuulee puhuttavan geopolitiikasta ja geopoliittisista asioista, niin tekisi mieli kysyä puhujalta ja kirjoittajalta, että mitä tarkoitat geopolitiikalla. Koska minusta näyttää siltä, että monet käyttävät nyt sitä ilmaisua ja käsitettä tarkoittaa itse asiassa vallitsevaa kansainvälispoliittista tilannetta tai globaali tilannetta tai suurvaltojen välistä tilannetta. Öö, olin Harvardin yliopistossa Yhdysvalloissa fellow, eli yeah. akateeminen stipendiaatti yhden vuoden 1996-1997, ja kirjoitin siellä tutkimustyön Venäjän geopoliittisista intresseistä Baltiamaiden alueella. Julkaistiinkin Suomessa semmoisena noin puolitoista sivuisena kirjasena, ja siinä yhteydessä sain tilaisuuden perehtyä geopolitiikan käsitteeseen, ja siitä on on vanha 1800-luvulta lähtenyt tapa tarkastella asioita, ja minä päädyin siihen, että itse asiassa ei tänä päivänä ole erikseen geopolitiikkaa, vaan on olemassa näkökulma, jota voisi kutsua geopoliittiseksi näkökulmaksi. Ja kun kenttä oli vapaa, niin sovelsin tässä työssäni tavallaan omaa määrittelyäni geopolitiikalle. Eli ensinnäkin että se on näkökulma tarkastella asioita silloin, kun maantieteellä on keskeinen vaikutus käsiteltäviin politiikan kysymyksiin. Ja Tämä on hyvin lähellä esimerkiksi geotalouden, geoeconomics, englanninkielen termi, käsitettä, jossa taas tätä soveltaen voitaisiin sanoa, että sellaiset talouden näkökohdat, jossa maantieteellä on ratkaisu on merkitys. Niin kyllä Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa ja muutakin politiikkaa on kauan kauan aikaa sävyttänyt meidän maantieteellinen sijaintimme suurvallan vieressä. Ja se on minusta siinä tiivisti sanottuna se geopolitiikan vaikutus, ja se on, sit, se on kyllä hyvin, hyvin laaja. Ja, ää, tämä on minun tapani tarkastella sitä. Ää, siihen geopolitiikan käsitteeseen vielä silloin, kun Yhdysvalloissa oli, niin Harvardin yliopistossa se vaikutti, että se on jonkinlainen kummajainen. Ihmiset kyselivät minulta, että no, mitä sä tarkoitat tällä geopolitiikalla, mitä se on. Sitä ei tiedetty. Ja sitten ne, jotka vähän tiesivät, niin ne suhteuttivat sitä siihen geopolitiikan käsitteeseen ja rooliin, joka tällä asialla oli viime vuosisadan alkuvuosikymmeninä suurvaltojen tällainen ö, valloitus orientoitunut lähestymistapa ja, ja sieltä niin maantieteen tarkastelu ja miten maantieteellisillä alueilla voidaan sitten hallita laajempia ö, asioita ja, ja ajaa omia intressejä, mutta Joo, vastaus lyhyesti on, että kyllä vaikuttaa paljonkin Suomen asemaan yhteydessä maantieteeseen. Voiko sanoa mitään yleispätevää siitä, että on, onko geopolitiikan rooli sitten vähentynyt tai kasvanut tässä vuosikymmenten saatossa? Että jos miettii tämmöistä vuosisataista kehityskulkua kuin globalisaatio, niin yksi määritelmä globalisaatiolla voisi olla, että se on eri asioiden ja yhteyksien sekä ajallinen – että tilallinen ää, muutos, eli sekä ajalliset että tilalliset suhteet eri asioiden välillä toisi, toisissa, asioissa ne kapeenee ja toisissa itse asiassa etääntyy toisistaan. Niin mitä voisi sanoa, että onko geopolitiikan rooli kasvanut vai vähän? Geopolitiikalla on samanlainen tilaan liittyvä siis laajemminkin kuin pelkästään niin tiede Sitä ajatellen Mä luulen, että kyse on siitä, että kun tietyt intressit alkavat voimistua, ne silloin sen myötä alkavat nousta geopoliittiset näkökohdat esiin. Ja ne todellakin ovat olleet vuosikymmeniä, voisi sanoa toisen maailmansodan jälkeen ainakin Euroopassa hyvin, hyvin paljon taka-alalla, kun tilanne oli tavallaan vakiintunut, ei tapahtunut muutoksia. Mutta sinäkin aikana kuitenkin esimerkiksi Neuvostoliiton ulkopolitiikassa, minun tulkintani mukaan, geopoliittiset tekijät olivat hyvinkin vahvasti esillä, vaikka siellä oli tämä ideologinen linja se, joka näytti olevan vetävä. Mutta kyllä siellä alueiden hallinta näytteli erittäin iso osaa. Mutta todellakin se on noussut nyt aivan erityisesti tällä vuosituhannella. Kun tietyt asiat ovat aktivoituneet ja sitten on ryhdytty eri tavalla näkemään tärkeyttä tälle maantieteen ja tilan ulottuvuudelle kuin aikaisemmin. Mitkä on ollut sitten Suomen keskeisiä geopoliittisia intressejä tässä edellisinä vuosikymmeninä? Jos me ajattelemme Suomen toisen maailmansodan jälkeistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa suhteessa itänaapuriin. Ja niin se intressihan on ollut se, että me tulisimme toimeen. Presidentti Koivisto Venäjän ideakirjassaan määritteli Suomen aseman vähän laajemmin Venäjän, venäjän kielisellä sanalla Vyrsit elää selviytyen. Tämä seikka, että ja tässä nyt täytyy puhua taas omista näkemyksistäni. Seikka, että me olemme Neuvostoliiton ja sitten Venäjän naapurissa, niin minun näkemykseni on aina ollut se, että itänaapurin tärkein turvallisuusintressi Suomen alueen suunnalla ja alueella on ollut se, että täältä tai tämän alueen kautta ei kohdistuisi sotilaallista uhkaa tai eri hyökkäystä Venäjälle. Ja tämä on sävyttänyt Venäjän intressejä. Ja kun on toisen maailmansodan jälkeisessä tilanteessa, yrittäkään me nyt jotenkin tässä asettua siihen, missä me ollaan. 40-luvun lopulla, 47, päättyi sotatila Suomessa Pariisin rauhansopimuksen allekirjoittamiseen. Me olimme rauhanehtojen alla, jotka käytännössä hyvin pitkälle oli sanellut Neuvostoliitto niin siinä yhteydessä minun mielestäni oli aivan looginen analyysi se, että meidän kannattaa ottaa huomioon tämä Venäjän intressi. Ja jos me pidämme itse huolen siitä, että tällaista uhkaa ei Suomen alueen kautta synny, niin silloin me saamme olla itänaapurin taholta rauhassa. Ei tule sellaisia kehityskulkuja, niin kuin, niin kuin oli talvisota ja muuta, josta toki meillä on oma objektiivinen käsityksemme, mistä se johtui. Mutta kysymys tavallaan suhteessa itänaapuriin ei ole pelkästään siitä, mitä me itse tiedämme omasta käytöksestämme, vaan että mitä siellä ajatellaan. Ja nyt, jos tämmöinen tilanne on, että me. Pidämme huolen siitä, että, että tällainen turvallisuusintressi toteutuu ja me saamme olla rauhassa Venäjän taholta, niin silloin Venäjäkin voi tai Neuvostoliitto luottaa tähän Suomen linjaan. Ja tällä reseptillä minun ymmärtääkseni on vuosikymmenet toisen maailmansodan jälkeen toimittu, mutta nyt siihen tuli iso muutos, kun Venäjä alkoi osoittaa jo tuossa vuoden 2020 – yksi puolella ja vähän aikaisemminkin sellaisia elkeitä, että välttämättä tässä asetelmassa keskinäinen luottamus ei enää toimikaan. Venäjä halusi ryhtyä sanelemaan Suomen ulkopoliittista linjaa niin kuin vuoden 2021 loppupuolella juuri presidentti Putinin ilmoitus, että Venäjä ei hyväksy, että naapurimaat liittyvät NATOon. Ja kaikkein pahimpana sitten hyökkäys Ukrainaan, joka osoitti, että emme me voi luottaa enää. Ei, ei ole sitä luottamusta, koska kysehän oli tässä mainitsemassani peruslinjassa molemminpuolisista eduista. Ja silloin myöskin voi vallita luottamus noin reaalipoliittiselta kannalta katsoen, kun on molemminpuolisia etuja. Mutta nyt tämä balanssi heilahtikin sellaiseen suuntaan, että, että alkoi tulla isoja kysymysmerkkejä Suomessa, että mikä se Venäjän linja voi olla näiden näyttöjen perusteella tulevaisuudessa. Ja minusta merkittävää oli, oli se, että kun Suomen kansalaisten yleinen mielipide kääntyi sen suuntaan, että nyt pitää lähteä hakemaan turvallisuutta jollain toisilla keinoilla, niin se mielestäni osoittaa sen, että kansalaisetkin olivat tavallaan sisäistäneet tämän minun mainitsemani ulkopoliittisen linjan, että tällä balanssilla ja intressien balanssilla ja molemminpuolisella luottamuksella on toimittu, mutta kun sitä ei ole, niin ajatukset kääntyivät siihen, että ha, nyt tämä tie taitaa olla meistä riippumattomista syistä loppuun kuljettu. Eli voisi sanoa, että pitkällä linjalla tarvittu ehkä jonkinnäköistä venäläisten Housuihin asettumista myös, että näkee heidän intressin. Joku voisi ehkä kutsua jopa tietolaiseksi empatiaksi, eli pystytään asettautumaan toisen, tässä tapauksessa kansakunnan tai toisten hallitsijoiden asemaan, mutta sitten Venäjä omalla toiminnallaan nyt tässä 2010-luvun lopussa 2021 ja lähivuosina on lähtenyt sitten murtautumaan balanssiin, jolloin Suomi reagoi. Kyllä minun tulkintani on tämä, että Venäjä lähti muuttamaan sitä ja Ainahan kansainvälisessä politiikassa on hyvä ajatella, miltä asiat näyttävät toisten kannalta, ennen kuin tekee omia päätöksiä. Vielä minun täytyy lisätä tuohon äsken mainitsemaani tähän peruslinjaan, että siinähän oli suomettumisen nimellä tunnettu ylilyöntejä, pahoja ylilyöntejä, jotka olisivat kyllä saaneet jäädä tekemättä, ja sitä oli kaikkialla, kaikilla tasoilla Suomessa, mutta se, että tämä linjan toteutuksessa, Tehtiin itse ylilyöntejä, niin se ei tarkoita ollenkaan sitä, että tämä, lin, tämä peruslinja ja sen pohjana ollut analyysi olisivat olleet vääriä tai, tai huonoja. Itse asiassa tämä suomettumiskeskustelu on, on ihan hyvä, että Suomessa käydään ja jos siihen on tarvetta, niin täytyy sitä käydä tästä eteenkin päin. Mutta siinä olisi hyvä muistaa, että sen pohjanahan on saksalaisessa keskustelussa aikanaan syntynyt termi Finlandisierung johon sisältyi myöskin ja nimenomaan se ajatus, että miten pieni valtio, joka on sodan jälkeen ollut siinä tilanteessa, kun Suomi oli, niin miten se voi hoitaa välinsä Suurvallan kanssa olemalla Suurvallan naapurissa. Eli siellä oli, oli kyllä tällainen niin myönteinenkin sisältö tällä termillä, vaikka meillä se nyt. Varmaan ymmärrettävistä syistä on painottunut siihen suomettumisen ylilyönteihin ja niihin huonoihin ilmiöihin. Kyllä, ja tämä on yksi näkökulma, mitä suomettumiseen liittyen on miettinyt itse myös, että jos miettii suomalaisten hyvinvointia, niin itse asiassa toisen maailmansodan jälkeen Suomessa se vauhti, millä niin sanottu työväestö, keskiluokka vaurastui, niin liekkä koskaan maailmanhistoriassa nähty niin laaja laajamittaista, kansalaisten hyvinvoinnin nousua kuin mitä Suomi teki tuossa 50, 60, 70, 80 luvulla että ei se nyt ehkä... Nimenomaan kuten sanoit, niin oli ne ylilyönnit, mutta sitten tal esimerkiksi taloudellisessa mielessä niin paljon positiivistakin oli tuolla ajanjaksolla. Kyllä ö, idän kauppa oli meille edullista. Muun muassa pelkästään jo se yhtälö, että me saimme verrata edullisesti energiaa, siis fossiilista energiaa Neuvostoliitosta ja sitten me jalostimme omia tuotteitamme ja myimme niitä länteen. Ja tämä yhtälö toimi aika hyvin Suomen, Suomen hyväksi, meidän, meidän talouden, talouden, hyväksi. Mutta toki siellä oli, oli se ongelma, että meillä pienet ja keskisuuret yritykset aivan ymmärrettävistä syistä rakensivat toimintaansa hyvin paljon siihen lähes pohjattomalta tuntuvaan vientiin Neuvostoliittoon. Ja sitten kun se taas Heistä riippumatta lakkasin, niin sitten oltiin vaikeuksissa. Mä itse asiassa herättelin joskus 90-luvun loppupuolella keskustelua siitä, että miten Suomessa voitaisiin välttää tulevaisuudessa sellaisen tilanteen syntyminen, että pk-yritykset tai, tai ehkä maantieteellisesti Itärajan tuntumassa olevat yritykset taas rakentavat siihen Itänaapurin viennin ja palvelujen tuottamisen varaan, ettei tule sitä tilannetta, että jos ne jostain syystä katkeakin, niin mitäs sitten siitä selviydytään. Mutta nyt tässä taas ollaan, ja tämä on varmaan niitä tekijöitä, että se jää tämmöinen kysymys jää teoreettiseksi, koska sitä taloutta nyt voi, voi mahtikäskyillä eh, ohjailla, ja, ja hyötyähän näistä yhteyksistä on ollut. Jep, ja Venäjällä, jos kun on erilainen rakenne siis taloudessa, niin useimmilla yrityksillä on se sitä sinne Kremliin, ja ainakin jos puhutaan merkityistä yrityksistä, joten sitä kautta poliittinen riski, aina kun teet venäläisen yrityksen kanssa kauppaa, niin on erilainen. Mä luulen, että nyt tämän tilanteen seurauksena, joka meillä nyt on, on Venäjän sotiin Ukrainassa, niin jos me katsomme tulevaisuutta ja mitä harmia sitä teissä sanottuna Venäjälle on tästä sen sisäiseen kehitykseen, niin sanktiot Läntiset pakotteet ovat varmasti yksi, mutta niitäkin voimakkaampi tekijä, joka voi paljonkin jarruttaa Venäjän talouden kehitystä, on se, että länsimainen bisnes ei tule investoimaan Venäjälle pitkään, pitkään aikaan. Ja se on pidempiaikainen ja suurempikin vaikutukseltaan kuin se, että miten vaikuttavat nämä poliittisesti asetetut sanktiot, joita voidaan myöskin kiertää, niin, kuin, niin kuin tänä päivänä on tilanne. Että noin sata maata maailmassa on sellaisia, että ne eivät ole joko lainkaan mukana näissä pakotteissa tai tai ovat sitten vain hyvin pintapuolisesti. Ja, ja joidenkin tietojen mukaan nämä maat edustavat noin 40 prosenttia maailman bruttokansantuotteesta. Jep. Sitten jos ottaisiin Itämeren kontekstiksi ja tarkastelisi vähän Itämeren alueen turvallisuustilannetta tässä, sanotaan nyt vaikka toisen maailmansodan jälkeen ja sitten tähän päivään, niin mitkä on ollut sellaisia keskeisiä tekijöitä, mitä tulee Itämeren turvallisuustilanteeseen? Suurvaltojen intressit. Ja jos aloitetaan nyt vaikka, vaikka Naton puolelta, niin minun näkemykseni on, että tämän alueen vakaus on ollut Naton intresseissä niin kauan kuin nyt NATO on ollut. Ja tämän päivän tilanteessa, ja nyt tästä jo monta monta vuotta eteenpäin, luulen, että, että sillä puolella on nousemassa intressi luoda vastavoimaa Venäjälle. Sotilaasta vastavoimaa. Ja miksei muutakin poliittista, taloudellista, koska nyt Ukrainan sota viimeistään osoittaa, että Venäjää voidaan hillitä, vain vastavoimalla. Kansainväliset sopimukset, sopimusjärjestelmät eivät näytä painavan siellä yhtään mitään, varsinkin kun Venäjällä omassa retoriikassa ja propagandassaan niitä perustellaan omalle väelle ja ehkä vähän myös ulkomaiden suuntaan sillä, että jos kyse on tilanteesta, jossa on, joka on eksistentiaalinen Venäjälle, sen olemassaoloon liittyvä, niin silloin mitkä rajoitukset eivät aseta mitään, mitään rajoja tai sopimukset toiminnalle. No, tämähän me tiedämme, että tämä rakentuu sen propagandakuvan varaan, joka Venäjä on tästä sodasta luonut. Mutta tämä vastavoima Naton puolella. Venäjän, eli silloin aikanaan Neuvostoliiton poliittinen vaikutus asettui siihen, mihin pysähtyivät sotilasjoukot toisen maailmansodan loppuessa. Tiettyjä vetäytymisiä tehtiin muun muassa Viinistä ja, ja, ja Hangosta ja niin edellä Rusovin aikana. 50-luvulla, mutta pääpiirteissään, niin se, minne mentiin, niin se jäi siihen, siihen vaikutuspiiriin. Ja silloin, no ne vuosikymmenet 80-90-luvun vaihteeseen asti, niin se oli, ne olivat tämän ideologisen vastakkainasettelun aikaa, joka määritti neuvostoliiton politiikkaa. Ja e, siinä vastakkainasettelussa sitten oleellista oli se, että se oli sotilainen vastakkainasettelu, niin sitä se oli toki molemmalla puolellakin, mutta tämän sosialistiseen leiriin liitettyjen maiden pitäminen so sosialistisessa leirissä, niin se tapahtui myöskin paljon sotilasvoiman ja poliisivoiman avulla, niin kuin me nyt muistamme Unkarista 50-luvulta ja 68 Sekoslovakiasta. Eli nämä olivat niitä neuvostoliiton intressejä. Mutta sitten kun neuvostoliitto hajosi ja tämä Kylmän sodan asetelma purkautui, niin Venäjä uudessa tilanteessa näytti yrittävän poliittisilla keinoilla kuitenkin vaikuttaa siihen lähiulkomaihinsa, lähi eli estämään niiden liittymistä läntisiin organisaatioihin. Ja kun kuitenkaan tämä ei Venäjän toiveiden mukaan mennyt, niin nyt sitten 2000-luvulla se intressi on ollut tämä, yritetään voimapolitiikalla ja sotilaallisella voimalla palauttaa sitä vaikutusvaltaa. Ja vaikka tämä ei suoranaisesti nyt näy Itämeren alueella juuri, niin meidän pitää Itämeren aluetta tarkastella siten, että me tarkastelemme myös sen eteläisiä rantavaltioita, koska Itämeren sotilastrateginen hallinta, niin se on yleensä aina läpi historian perustunut niiden rantojen hallintaan. Ja Venäjän toiminnat esimerkiksi valko suuntaan, niin ne heijastuvat välittömästi sen naapurimaihin Puola, Liettua, joilla on Itämerellä rannikkoa. Ja nyt on mielenkiintoinen kysymys arvioida sitä, mikä olisi Venäjän intressi tästä eteenpäin Itämeren alueella. Sitäpä ei nyt kukaan tiedä, mutta minusta näyttää siltä, että että aika monta vuotta tästä eteenpäin niiden intressien sisältöä ja toteutusta sanelee se, että miten Venäjä on kiinni Ukrainan sodassa. Ja vaikka se olisikin siinä kiinni, niin mä luulen, että, Venäjä yrittää pitää tällä alueella sotilaista jännitettä osana sitä pyrkimystä luoda ja ylläpitää sitä suurvallan imakoa, joka hallitsee asioita. Ja toisena Venäjä pyrkinee tiukentamaan otetaan Valko-Venäjästä ja sillä tietysti voi olla välillistä vaikutusta tänne, tänne Itämeren alueelle. Se, että kuinka kauan näin tapahtuu, niin sitä me oikein, oikein voi sanoa. Ja sikäli kun kyse on sotilaisella voimalla vaikuttamisesta, niin siitä lukien, kun Venäjä tavalla tai toisella voi vapauttaa voimia joskus tuolta Ukrainasodasta ja se voi alkaa ää, omalla tavallaan tehokkaasti rakentaa asevoimaa ylös, niin minun arvioinnin mukaan viisi vuotta on lyhyt aika ennen kuin sillä alkaa olla olla sellaista ää, vaikutusvaltaa. Ää, mutta kaiken kaikkiaan, jos me ajattelemme tässä samassa aikajanteessa sitten tästä eteenpäin Naton puolen ja Naton maiden intressejä, niin käsitykseni on, että nyt kun meillä on syntymässä tilanne, että kaikki Itämeren rantavaltiot, paitsi Venäjä, kuuluvat NATOon. Niin kyllä mä näen, että se tilanne on omia vakauttamaan tätä Itämeren aluetta ainakin moniksi, moniksi vuosiksi eteenpäin. Paljon riippuu siitä, että, että miten Venäjä toimii. Täysin mahdollista on se, että tulevaisuudessa niillä rajapinnoilla, missä Venäjällä on, on yhteistä rajaa NATO-maiden kanssa, niin siellä voi kaikenlaista kipinointia esiintyä nämä Venäjän viime vuosien pistot, jolla mä kutsuisin näitä erilaisia sotilaallisia uhittelutoimia, lentokoneet rikkoo ilmailusääntöjä ja, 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 ja uhkailevat ja näin, niin mä luen sen sellaisen uhittelun tiliin, jonka tarkoituksena varmaankin on ollut antaa itsestään kovempaa kuvaa kuin se kuva on. Ja nythän me Ukrainassa olemme nähneet, että että ei se kovin kova se asevoiman suorituskyky ole, eli tavallaan niillä on ollut merkitys erilaisilla alueelloukkauksilla sen imakon ylläpitäminen, että tässä ollaan suurvalta ja itse asiassa ehkä heikkouden osoituksia, joten minä en tulevaisuudessa niin kovasti hermostuisi niistä niistä pistoista, jos niitä ja kun niitä todennäköisesti tulevaisuudessakin tulee esiintymään silloin, kun tämä sotilaan tilanne kokonaisuutena Venäjän puolella on tämä, miltä se nyt näyttää olevan tulevaisuudessa. Jep, tuohon Naton voimistumiseen niin voisi tarttua vielä vähän, että okei, totta kai yksi konkreettinen askel tietenkin on se, että nyt Suomi ja sitten Ruotsi tulee liittymään Natoon, eli tämä asema vahvistuu sitä kautta Itämerellä. Mutta onko vielä jotain muita ehkä vähän konkreettia siihen, miten arvelet, että tämä Naton voimapoliittinen ote täällä Itämerellä saattaisi vahvistua? Joo, no mä ehkä tuolla voimapolitiikka termillä on sanoin, vähän kielteinen sävy, että tämä, jos mun pitäisi se lyhyesti määrittää vielä se nato linja, niin Nato-mailla, Itämeren piirissä, aika moneksi vuodeksi eteenpäin tämmöinen strateginen sotilainen linja tulee olemaan varustautuminen ja sen vastavoiman luominen Venäjälle. Tai kutsutaanko sitä puolustuskyvyn rakentamiseksi tai, tai, miten, niin joka tapauksessa sotilaallisen puolustuskyvyn vahvistaminen ja sen ohella aikaisempaa korkeamman valmiuden ylläpito asevoimissa, ainakin sellaisen perusvalmiuden, että valmiutta voidaan sitten portaita edelleen nostaa, jos tilanteet sitä vaativat. Kuinka paljon näet, että Naton intresseihin vaikuttaa se, että kuka on Yhdysvaltain presidenttinä, koska tänään itse asiassa oli Donald Trump antanut Fox Newsille pitkästä aikaa haastelun ja oli siinä maininnut muun muassa tämmöisen, että jos hän olisi presidenttinä, niin rauha Ukraina ja Venäjän välille solmittaisiin 24 tunnin sisään. Ja ehkä se, mihin mä olen tässä nyt tulossa, että Yhdysvalloissakin tilanne on siinä mielessä jakautunut, että siellä on näitä riippuen eri presidenttikandidaatista, niin aika erilaisiakin ulkopoliittisia linjoja, ainakin se, mitä kansalaisille välittyy, se niin kun linja vaikuttaa hyvin erilaiselta tietenkin. Sitten käytännön politiikka, kuinka paljon se tosiasiassa eroaa, niin siitä voidaan katsoa lähivuosien tota, historiasta ja emperiasta, että mitä on tapahtunut. Mutta mitä sä näet, että onko Yhdysvaltain presidentillä kuinka iso rooli tässä NATO-intressissä, ja voiko se heilahdella paljonkin sen mukaan, että kuka siellä sitten 2024 jälkeen istuu. Yhdysvaltojen intressien toteutuksessa presidentillä on hyvin ratkaiseva asema ja luulen, että monella muullakin kuin vain minulla presidentti Trumpin ensimmäinen kausi oli yllätys siinä suhteessa, miten iso sananvalta siellä presidentillä on ikään kuin ilman kovin laajaa, laajaa keskustelua ja, ja muiden vaihtoehtojen huomioon ottamista. Sen me sitten tulemme näkemään, mitä se, mitä se merkitsee. Yhdysvallathan on Natossa ratkaisevassa asemassa. Se, se rahoittaa ison osan kuluista ja, ja näin, mutta se tuntuu, että tässä on kuitenkin liioiteltu sitä Yhdysvaltojen merkitystä ainakin niillä tahoilla, jotka ovat Naton vastustajia, kuten esimerkiksi Venäjä. Ja Kiinakin taitaa tätä harrastaa, että siellä kovin voimakkaasti markkinoidaan sitä ajatusta, että Nato on pelkästään Yhdysvaltojen niin sanottu käsikassara Yhdysvaltojen politiikan toteutuksessa. En, en näe sitä asiaa tällaisena. Itse asiassa tuli mieleen, että, että kun... Venäläiset usein tulkitsevat lännen toimia omista lähtökohdistaan, niin jos näin olisi, että Yhdysvallat määräisi kaikesta Natossa, niin se olisi kopio Neuvostoliiton roolista, Sotilasliitto Marsovan liitossa ja Venäjän roolista itsenäisten valtioiden yhteisössä tai siinä kollektiivisen turvallisuuden järjestössä. Että en näistä kovin mustavalkoisen, mutta olen muistelma kirjassani maininnut kuitenkin siitä, että, että on viime vuosien kokemusten perusteella syntynyt kysymysmerkkejä siinä, että miten Yhdysvallat on valmis pitämään sitoumuksiaan ulkomailla ja muuttamaan niitä. Ja sen vuoksi totesin muistelmakirjassani lakonisen virkkeen, että Suomen kannattaa rakentaa turvallisuussuhteitaan laajalta pohjalta ja tai laajalle pohjalle. onko tämä kuitenkin semmoinen asia, mikä Euroopan maiden tulee ottaa huomioon omassa puolustuksessaan? Että jos Yhdysvalloissa seuraavaksi astuukin valkoisen taloon sellainen presidentti, joka vaikka haluukin merkittävästi vähentää Yhdysvaltain roolia Euroopassa ja sanotaan vaikka, jos Ukrainan sota on vielä kuumana käynnissä siinä vaiheessa, niin onko tämä semmoinen ikään kuin riski, mikä nyt Euroopan maiden on kuitenkin hyvä ottaa huomioon esimerkiksi oman puolustuksen kehittämisessä? Se on kysymys, joka on ollut vuosikymmeniä esillä. Presidentti Kennedy vuonna 1963 puhui siitä, että Euroopan maiden pitäisi ottaa suurempaa osuutta Naton yhteistä puolustusmenoista ja kaiken kaikkiaan puolustuskyvyn ylläpidosta. Ja hän jopa vertasi sitä siihen, että, että Euroopassa on kyllä korkea elintaso, mutta sitten sitä rahoitusta ei oikein Riitä tähän ja että Yhdysvaltojen osuus alkaa olla liian, liian iso. Tämä on jonkinlainen, en nyt sano ristiriita, mutta kysymys, joka on ollut vuosikausia esillä. Ja, ja En tässä nyt halua ottaa kantaa siihen, miten kukin määrittää nämä tarpeensa, mutta myönteistä kehitystä ja tässä on tapahtunut niin, että, että kun nyt on vallalla se kahden prosentin suositus tai jopa vaatimus, millä nimellä sitä nyt kutsutaan, niin, niin sitä noudattamaan on tullut viimeisten noin viiden vuoden aikana suurempi määrä maita kuin oli aikaisemmin. Tähän muuten täytyy lisätä, jos me ajattelemme Suomen puolustuksen rahoitusta, niin minä näen tämän kahden prosentin sellaisena yleisenä karkeana mittalukuna, varsinkin kun se on prosenttiluku bruttokansantuotteesta, joka vaihtelee, niin se on hyvä pohja, mutta kyllä ykköskriteeri, jonka perusteella puolusvoimien suorituskyky pitäisi määrittää tai kyetä ylläpitämään, on se, että mitkä ovat ne sotilaisen puolustuksen vaatimukset. Ja voi olla, että on tilanteita, jolloin rahaa tarvittaisiin enemmän kuin se 2 prosenttia ja nimenomaan niin, että se olisi pitkällä tähtäyksellä jotenkin linjattavissa. Mutta sekin, että jos nähdään, jos otetaan tältä kannalta, että se on se minimi 2 prosenttia ja se pidetään pitkällä tähtäyksellä, niin sekin on hyvä asia. Jep. Miten sitten, jos miettii suurvaltapolitiikkaa, niin kylmän sodan aikana tietysti Yhdysvaltain neuvostoliitto oli ehkä se vahva, vahvat navat, mutta sitten nyt on noussut Kiina ainakin taloudellisesti hyvinkin merkittävään asemaan. Ja miten Kiinan nousu vaikuttaa sitten, jos miettii nyt Euroopan turvallisuustilannetta? Ja jos palaa tähän jakson alkuun, missä puhuttiin tästä geopolitiikasta, niin voi tietenkin ajatella, että maantieteellisestihan Kiina on kauempana, mutta sitten muut vaikutukset saattaa olla yllättävän isoja. Mutta miten näette Kiinan nousun rooli? Joo, se on, se on erittäin iso. Ja ja sillä vaikutuksella, joka sillä ensikädessä on Yhdysvaltojen ja Kiinan välisiin suhteisiin, ja sillähän on globaali merkitys. Mm. Mutta oikeastaan on hyvä todeta tässä se, että kun presidentti Trumpin aikana Yhdysvalloilla oli sellaista äh, suuntaa, että, että katsottiin, että kuinka vahvasti tänne Eurooppaan oikein ollaan sitouduttu, niin voisi sanoa, mielestäni perustellusti, että Ukraina sota on tuonut Yhdysvallat takaisin Eurooppaan, ainakin toistaiseksi. Yhdysvallathan on sen sodan suurin rahoittaja, aivan, aivan suurin rahoittaja muun muassa. Mutta sitten tästä vastakkainasettelusta aikanaan. Siis hetkinen suuri rahoittaja lännen puolelta. Niin, voidaan, että rajataan ja pois. siis, siis tuki, niin. Ukraina on suunnatun tuen rahoittaja länsimaiden joukossa. Se on, se on selvästi suurin. Tuo vastakkainasettelu, niin nyt Kiinan ja Yhdysvaltojen suhdettahan on, on nähty ja, ja monia muitakin seikkoja sellaisena demokratioiden ja autokratioiden vastakkaisena ideologisena kysymyksenä. Se on vähän tulkintakysymys, että mikä nyt tässä on ideologista komponenttia ja, ja mikä jotain muuta, mutta näyttää siltä, että kyllä tällainenkin elementti tulee siellä olemaan ja, ja vaikuttaa globaalisti siten, että Kiina näyttää pitävän tärkeänä sitä, että, että se loisi vastavoimaa tälle läntiselle liberaalille demokratialle ja se tulee sillä tavalla vaikuttamaan todellakin globaalisti vielä, jos palaan tuohon Neuvostoliitto Yhdysvallat vastakkainasetteluun, niin se oli taloudellisilta näkökohdilta aivan toisenlainen. Nehän eivät käyneet kauppaa juuri ollenkaan, Neuvostoliitto ja Yhdysvallat. No, viljaa kyllä ja tällaista. Mutta nyt jos verrataan Kiina-Yhdysvallat suhdetta tässä, tässä mielessä, niin taloudellinen vaihtohan on erittäin suurta ja, ja paljon toisiinsa sitoutunuttakin, että sen hallitseminen ja, ja, tällä tavalla kilpailuasetelman hallitseminen Yhdysvaltojen ja Kiinan välillä jopa vastakkainasetteluun, niin se on kyllä eh, temppu, joka vaatii talouden seikkojen hyvin vahvaa huomioon ottamista kummallakin puolella. Jep, länsimaat tänä päivänä, Yhdysvallat sekä Eurooppa on pitkälti ulkoisten omien materiaalisten hyödykkeiden tuotanno. No, ensin Kiinaa, mutta itse asiassa tänä päivänä myös Kiinasta vieläkin halvempia maihin. Et iso osa, mitä me kulutetaan kaikkea, niin tulee tosiaan sieltä. Se on ollut tämä, tämä jonkun aikaa jo 90-luvulta yleinen ilmiö, että, että lännessä on tuotantoa siirretty Aasian maihin ja, ja, ja siinä on syntynyt hyvin monimutkaisia ja pitkiä tavaroiden toimitus- ja tuotantoketjuja. Ja, ja kun Ukraina sota ja pandemia ovat edelleenkin yhdessä vaikuttamassa maailmantilanteeseen ja talouteen ennen kaikkea, niin näillä on todellakin ollut se vaikutus, että tätä tuotantoa on alettu ryhmittelemään uudelleen niiltä herkiltä ö, yhteyslinjoilta ja riippuvuuksilta, joita on, on ollut siihen asti. Ja tässä mielestäni ei nyt... Pitää nähdä tätä asiaa sellaisena mustavalkoisena, että vedetään tuotantoa takaisin kotipesään sieltä, ei ollenkaan, vaan sitä, että sitä ryhmitellään uudelleen sitten näillä, näillä kaukoalueilla. Mutta se on eräs ö, seuraus tästä, johon viittasit. Miltä Kiinan toiminta on näyttäytynyt tässä Ukrainan sodan yhteydessä, että rehellisesti sanottuna mulle se on jäänyt hieman epäselväksi. Muistan silloin viime vuonna, sota oli, aktiivista kuumaa sota oli käyty pari kuukautta, niin Eversti Petteri Kajanmaata haasteltiin ja hän sitten, tai hänen kanssa myös puhuttiin tästä ja siinä vaiheessa Kiina ei ole luottanut oikein minkäänlaista vielä kantaa suuntaan eikä toiseen ja ikään kuin tämmöinen, että halutaan pysyttäytyä vähän niin kuin nyt tämän ulkopuolella, mutta mikä näkemyksessä on just nyt, että millaisen roolin Kiina on ottanut suhteessa Ukraina sotaan? Kiina seurailee varovasti, mihin asiat kehittyvät, mutta merkille pantavaa on se, että se ei ole tuominut Venäjän toimintaa. Varmaan se tässä katselee, että miten säilytetään suhteet Venäjään ja miten säilytetään suhteet muualle, varmaankin omista intresseistä lähtien niin kuin, niin kuin kaikki tekevät. Venäjähän näyttää olevan Kiinalle tärkeä ensinnäkin energialähteenä, toiseksi sotilasteknologian lähteenä ja kolmanneksi partnerina, kumppanina tässä Kiinan toiminnassa muodostaa globaalia vastavoimaa läntiselle liberaalille demokratialle, koska heillä on toisenlainen ajattelutapa tässä. Ja on, tässä on kuitenkin merkille pantavaa, että Kiina ei ole tukenut Venäjää toimittamalla sinne aseita sillä tavalla, niin kuin lännessä on, on ajateltu. Ja, ja varmaan eräs tekijä, joka myöskin hillitsee tai kuinka sitä nyt sanoisi Kiinan Kiinan suoraa tukea Venäjälle on se, että Kiinan vienti suuntautuu hyvin merkittävissä määrin Euroopan unioniin ja, ja Yhdysvaltoihin. Eli kyllä näillä taloudellisilla riippuvuuksilla, kun meillä on nyt paljon ollut puhetta, että niitä on, niistä on ollut vahinkoakin, esimerkiksi Venäjä versus Euroopan energiatoimitukset, niin, niin kyllä näillä jossain tilanteessa voi olla myöskin asioiden kärjistymistä hillitsevää vaikutusta. Jep. Ki Kiinaa vielä liittyen ja sitten jos menee vähän jäämereen, koska se tuntuu sitten taas olevan ehkä geopolitiikan semmoinen osa olla, missä jopa sitten Kiinalla ja Suomellakin saattaa olla jonkinnäköistä yhteistä tarttumapintaa, niin miten, että oikeastaan tuossa jäämärees, nyt ei ole mun mielestä hirveän aktiivisesti puhuttukaan, ainakaan tämmöisessä julkisessa keskustelussa Suomessa, niin miten sen rooli, kun se kuitenkin on tosiaan tuossa Venäjän, Suomen, Kiinan tuolla niin Tuota, pohjoispuolella ja vähän, vähän siellä tota, ehkä syrjässä tavallaan, mutta kuitenkin tärkeä asia. Ja miten näet sen roolin? Jäämeri ja, ja arktinen alue täällä Pohjois-Euroopan suunnalla liittyvät tiivisti toisiinsa. Ja jos pitäisi nyt tätä terminologiaa viljellä siltä pohjalta, mitä aluksi sanoin, niin mä sanoisin, että jäämeri, pohjoinen jäämeri on ennen kaikkea geotalouden kysymys, koska siellä on, siellä on Tästä koillisesta merireitistä kysymys siitä, sen käytössä saatavista merkittävistäkin eduista. Siellä on myöskin merenpohjan rikkaudet, jotka vetävät huomiota puoleensa. Kiinalla on ollut kasvavia intressejä sinne ja olenkin tässä vähän odotellut, että, että milloin Kiina ja Venäjän suhteessa tapahtuisi se sellainen askel, että Kiina saisi jotain merkittävää jalansijaa sen reitin varrella. Sehän ei ole väylä, niin kuin vähän erheellisesti puhutaan kohdesväylästä. Siellä ei ole tarkalleen ottaen merenkulkuun liittyvässä mielessä väyläpalveluja esimerkiksi, mutta sitä kuitenkin, kuitenkin käytetään. Ja jos me ajattelemme Pohjois-Euroopan arktisen alueen turvallisuustekijöitä, niin eräs iso muuttuva tekijä on tässä se, että Venäjä on voimakkaasti tässä viimeisten noin 10 tai reilun kymmenen vuoden aikana niin etabloitunut sinne, sinne koillisen merireitin varteen. Ja näyttää siltä, että se on ikään kuin paaluttanut sen alueen itselleen tässä taloudessa mielessä. Joo, kyllä Kiinalla, on, Kiinalla on, on, siihen varmasti mielenkiintoa karkeasti ottaa, jos, me, käytetään eteläistä merireittiä vaikkapa Itä-Aasian merikuljetuksissa perinteistä sieltä Suosien kanavaa ja niin edelleen, tai sitten tätä pohjoista reittiä, niin siinä säästetään noin kolmannes matkassa silloin, jos kyse jossain vaiheessa se pohjoinen merireitti varmaan muodostuu myöskin väyläksi, ja sillä sitä tullaan paljon käyttämään. Eli taloudelliset tekijät, ymmärtääkseni, ovat ne, jotka vetävät Kiinan huomiota pohjoiselle jäämerelle. Jep, ja tuossa jossain vaiheessa oli muutamia vuosi sitten aktiivisemminkin vähän keskustelua tästä jäämeren radasta, ja sehän liittyy tähän. Eli siis toisin sanoen tämä hanke, että Suomesta rakennettaisiin junayhteys Suomen läpi sinne jäämerelle, ja sitten tämä voisi toimia väylänä, joka osittain korvaisi nykyään taitaa tämä Rotterdam ja muiden alankomaiden niin näiden isojen satamankaupunkien kautta just mennä tätä kauppaa, kauppaa, ja siihen liittyen liikenne tosi paljon, niin sitten tämä voisi olla Suomelle mahdollisuus vai miten näet, että voisiko tämä olla mahdollisuus ja mitä ehkä seikkoja tässä sitten tulisi ottaa huomioon, että jos tämä keskustelu jossain vaiheessa taas kirjaa uudelleen. Kun asiantuntemukseni ei oikein riitä siihen, siihen meriyhteyksien ja satamajärjestelmien eh, hahmotteluun, mutta ihmettelin aikanaan sitä, että jos tämä koillinen reitti tulee käyttöön, niin miksi pitää tehdä uudelleen lastinsiirtoja jossain täällä Pohjois-Euroopassa, eikös ne laivat mene saman tien Rotterdamiin asti, mutta siinä ilmeisesti on keskeisiä taloudellisia seikkoja, miksi näin kannattaisi kuitenkin tehdä. Tämä rata Jäämärelle, niin se on tämän päivän tilanteessa myös huoltovarmuuskysymys aika lailla. Ja voisi ajatella, että, että siihen löytyy ehkä myös enemmän mahdollisuuksia edetä kun tässä Ruotsi, Norja ja Suomi tulevat kuulumaan yhteiseen puolusliittoon. Ja silloin joudutaan miettimään myöskin näitä huoltovarmuuskysymyksiä merireittien käytön kannalta. Mutta tässä pitää myös huomata samalla se, että, että Itämeren kaupallisten merireittien käytön turvallisuushan kasvaa merkittävästi ja riskialtius vähenee merkittävästi, kun Itämeren rantavaltiot Venäjän lukuun ottamatta tulevat kuulumaan NATOon. Se, se parantaa tätä. Mutta huoltovarmuuskysymys kysymys mielestäni ja isosella. ja varmaan raho, rahoituksen kanssa sitten, jos peilaa siihen, että ve, tai siis peilaa Suomen ja Venäjän suhteisiin, niin nyt tuossa, että esimerkiksi kiinalaisella rahoituksella kannattaa varmaan hyvin tarkka olla, että olisiko semmoisessa tota, Jäämärä hankkeessa sitten mukana. Muistaakseni, kun siinä on ollut yksityisiäkin sijoittajahenkilöitä suomalaisia, sitä ainakin omaa versiota ja sitten on ollut Tallinnan tunneleita ja muita, mitkä osittain liittyisi näihin samoihin, niin siellä on ollut siis semmoisiakin vaihtoehtoja pöydällä, missä olisi näitä ulkomaisia rahoitteita. Niin varmaan tuommoisissa kannattaa aika tarkkaan katsoa nimenomaan nämä poliittiset riskit myös. Niin, siinäpä hyvän keskustelun paikka. Ja jos muistan oikein, niin luin jostain sellaisen luvun, että Kiinalla olisi ympäri maailmaa hieman alle sadassa suuressa satamassa osuuksia tai, tai joku merkittävä rahoituksellinen tai toiminnallinen rooli. Mutta kaiken kaikkiaan tämä minusta näyttää siltä, että Kiina pyrkii näilläkin järjestelyillä siis varmistelemaan sitä, että sillä on oma huoltovarmuutensa. Ja esimerkiksi tämä Belt and Road Initiative, BRI, jolla nämä silkkitie hahmotelmat eri ulottuvuuksiin, niin minä näen siinä keskeisenä tekijänä paitsi niiden varrella olevien valtioiden poliittinen ehkä taloudellinen sitominen Kiinaan, niin myöskin Kiinan pyrkimyksen varmistaa ulkomaisten reittiensä toimivuuden sillä tavalla, että sillä on erilaisia mahdollisuuksia, jos jotkut eivät toimi. Kyllä siellä sitäkin varmaan taustalla on. Jep. Jos vielä suoralta suurvaltapolitiikkaa, niin millaiseksi näet, että se on muodostumassa, kun yksi teoreettinen viitekehys, minkä kautta tätä puhutaan, on just tämä na niin napaisuus, eli että onko yksi napane vai kaksi vai kolme. Pystyykö tuosta sanoa mitään mielekästä, tai onko se mielekäs viitekehys ehkä nyt tänä päivänä tarkastella enää tätä turvalta, politiikkaa ja voima -asetelmia. Tässä on hyvä nähdä nousevia maita ja nousevia talouksia. Esimerkiksi Intia tulee olemaan vahva tekijä tulevaisuudessa, että saa nähdä, mutta ne kannattaa ottaa huomioon. Selvä kaksinapaisuus ei välttämättä ole se tulevaisuuden kuva. Jep, mutta Euro Euroopan näkökulmasta varmaan ehkä vai miten näet, onko se just keskeiset, että me ollaan siinä Yhdysvaltain kuin samassa navassa kiinni. Tai miten näet että Euroopan näkökulmasta, voiko se olla niin kuin hyödyllistä sitten, että jos vaikka Yhdysvallat säilyttäisi tämmöisen johonkin 90-lukuun verrattavissa olevan niin valta-aseman, että jos miettii Euroopan intressejä, niin voiko se sitten olla haasteellista, että jos näitä kehittyviä tota, maita alkaa nouse, nousta niin kuin ja tulee sellaista isompaa kilpailuastelmaa. Eurooppa kuuluu tähän läntiseen ryhmään ilman muuta ja poliittisesta näkökulmasta katsoen, niin tämä liberaalin demokratian edelleen ylläpito, vaikka se onkin nyt joutumassa puolustuskannalle, niin se tulee olemaan tärkeä tekijä Euroopan toiminnassa ja, ja taloudellinen kilpailu tässä tulee olemaan kyllä kaikkien välillä. Ja Eurooppa on mielestäni haastavassa tilanteessa tulevaisuudessa, jos me ajattelemme sitä, että kaksi maailman suurinta taloutta, Yhdysvallat ja Kiina, ovat suuntautumassa protektionismin poluille, niin Eurooppa ei siinä ihan pärjää vain vetoamalla VTOn maailman kauppajärjestön sääntöihin ja, niiden noudattamiseen. Eli miten tämä tilanne hanteerataan. Toinen on sitten se, että Eurooppaan ei tule pärjäämään näille kahdelle isolle taloudelle e, valmistavan teollisuuden puolella massatuotannolla. Sen vuoksi Euroopassa pitäisi, pitäisi, löytyä teitä ja mahdollisuuksia innovaatioille ja, ja tällä tapaa luoda sitä taloudellista tulevaisuutta. Korkeamman jalostusasteen tuotteita ja noihin. Kyllä, ja, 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 innovaatioita, jotka, jotka ovat ovat itselleen ja parantavat sitä eurooppalaista asemaa. Voiko Eurooppa toimia jo, jossain määrin neutraalina, että jos ajatellaan sellaista tulevaisuutta, missä Yhdysvaltain ja Kiinan välit heikkenis, niin onko kuitenkin mahdollista, että Eurooppa olisi, pitäisi niinku molempia hyvät välit semmoisessa tilanteessa? Vaikea sanoa, miten tuo kehittyy. Eurooppa ei ole yksi valtio. Täällä on monta Eurooppaa tavallaan ja aika, aika näyttää, miten tässä jos miettii vaikka Tulee EU, enemmän. joka tietenkään ei ole sotilaallinen viitekehys, mutta kuitenkin poliittinen. Niin... Vaikea sanoa. Joo, no, tuohon, tuskin varmaan kellään onkaan muita kuin valistuneita arvauksia. Tuleeko vielä tuosta Itämeren turvallisuustilanteesta semmoista, mitä ei nyt tullut sit mainittua vielä muistiinpanoista tai muuta, kyllä, mitkä, mitä se, olisi hyvä kyllä, se, tähän? siinä kaikki tuli, mutta sitä se seikkaa täytyy tässä vielä painottaa, että Itämeri ja arktinen alue muodostuvat yhden, jos sotilasstrategiselta kannalta tarkastellaan, ne muodostuvat yhden kokonaisuuden. Ja se on tullut, tullut niin viime vuosikymmeninä ö, entistä selvemmäksi. Siis siinä on tietysti mukana nyt aivan ajankohtaisena nämä sotilaiset liittoutumiskehitykset ja aseteknologian kehitys ja niin edelleen vuosikymmenten aikana. Ne eivät ole enää ikään kuin erillisiä, vaikka niitä on, niillä on omia omituis- tai erityispiirteitään, joita on hyvä tarkastella alue kerrallaan, mutta, mutta, ennen kaikkea ne ovat yksi kokonaisuus. Siinä on paljon yhtenäistäviä yhteisiä tekijöitä. Esimerkiksi se, että kaikilla nyt Pohjoismailla, niin niillä on joko maa-alueen tai merialueen kautta Tanska, Grönlanti, kosketus arktiseen alueeseen. Ilmatila yhdistää näitä kaikkia ja, ja sotilas, ilmavoimien käytössä, niin on mahdollista, että, että tietyiltä samoilta alueilta voidaan käyttää ilmavoimaa kumpankin suuntaan. Ja Venäjällä tämä linkki on mielestäni aivan erityisen tärkeä, koska Venäjä on ainoa tämän alueen maista, jolla on oma rannikko sekä Pohjalla Jäämerellä että Itämeren alueella. Ja tässäpä minun arvioissani tuo Pietarin alueen merkitys on Erittäin tärkeä Venäjälle tällaisena yhteyksien sarana kohtana, koska sitä kautta kulkevat noin maan pinnan yhteydet Puolan tukikohta-alueisiin. On hyvä tarkastella arktista, ja, arktista, arktista aluetta ja Itämeretä yhdessä onko niillä yhtenäiset intressit myös sit eri mailla, niin onko ne, menekö ne sekä arktisen alueen että Itämeren alueen osalta yhteen vai löytyykö sieltä jotain ristiriitaisuuksia? Kyllä mä luulen, että, että, se yleinen koko tämän kokonaisuuden turvallisuus, niin se on se, joka yhdistää maita ja niiden näkemyksiä ja yhdistää sitä, että se turvallisuutta edistettäisiin kummallakin näillä alueilla, koska sillä on vaikutusta koko tähän alueeseen jokaiseen, Itämeren maahan, että tämä on sellainen kokonaisuus, että jos täällä jollain osalla tätä kokonaisuutta tapahtuu jotain ratkaisevaa ö, turvallisuuden osalta, niin se vaikuttaa kyllä strategisesti koko alueeseen, myös niihin maihin, jotka eivät aivan välittömästi ole siinä kosketuksessa. Joo, miten tuo, voisi ihan kuolla maahan vielä ottaa, että onko siihen, siihen nyt liittyen vielä, kun se tuli tosta tosiaan, esiin tämmöisenä linkkinä sit tähän Pietari-alueeseen ja sitten sinne niin jos sen no. alueen erityispiirteistä, tai mitä, mitä siellä tulee ottaa Joo, kun... no, siellähän melkein voisi sanoa, että muutos on siellä ehkä suurempi, aivan siis pohjoisimmassa osassa Pohjois-Eurooppaa kuin täällä Itämeren alueella, kun Suomi ja Ruotsi tulevat NATO-jäseniksi. Siellähän kyse on Hyvin paljolti siellä, no ensinnäkin arktista aluetta ei ole tarkkaan määritelty. Voidaan sanoa, että se on Pohjoinen jäämeri ja siihen välittömästi liittyvät maa-alueet, mutta joissakin määritelmissä Pohjoinen napapiiri määrittää arktisen alueen. Kaiken kaikkiaan siellä suurvaltojen, Venäjän, aikanaan Neuvostoliiton, Yhdysvaltojen ja Naton intressit ovat ne, jotka ratkaisevasti, vaikuttavat siihen tilanteeseen. Ja se strateginen kuvio tavallaan se kumpuaa siitä Puolan niemimaan merkityksestä Venäjälle sen suurimpana ja tärkeimpänä mannerten välisten strategisten ydinohjusten sukellusveneistä käytettävien tukeutumisalueena ja Venäjän suurimpana laivastona. Ja luulen, että ja tämä on vähän spekulatiivista, mutta ehkäpä näin on, että Venäjän intressi siellä on nimenomaan se, että se voi käyttää näitä strategisia aseitaan ja turvata niiden käytön. Aikanaan arvioitiin kylmän sodan aikana, että se toiminta olisi sotilaisen tilanteen kiristyessä sen tapainen, että ne mannerten välisten ohjusten laukaisualustana toimivat sukellusveneet pitää saada sieltä mahdollisimman nopeasti ulos laukaisuasemiin ja e, sukellusveneet ja pintavoimat suojaamaan tätä e, toimintaa pois Atlantille, siis isolle alueelle, Norja, Grönlanti, Islanti, jopa Brittein saaret. Ja luulenpa, että tämä alkaa olla taas näinäkin vuosina ajankohtainen, kun tämä sotilainen tilanne tässä on, on kehittymässä ja tähän liittyen sitten Venäjän intressinä todennäköisesti työntää suojaus ilmassa ja maalla sitten omalta alueeltaan, alueeltaan pois. Vastaavasti Naton ja ennen kaikkea Yhdysvaltain intressi liittyy myöskin juuri siihen, että, että voitaisiin neutraloida ne Venäjän toimintamahdollisuudet siellä Kuolan alueella ja, ja tässä suhteessa todellakin niin tärkeäksi on muodostumassa se Pohjois-Atlantia- ja ehkä voisi näinkin jopa pelkistää, että, että tämän Pohjois-Euroopan suunnan arktisen alueen strategisissa kysymyksissä keskeistä on tämä merellinen ulottuvuus ja sen hyödyntäminen ja ilmaulottuvuus. Ja sitten maa, tärkeä maa alueet siinä mielessä, että sekä merivoimat että ilmavoimat tukeutuvat maalle. Ja tässä olen arvioinut tuossa muistelmakirjassani, että Venäjä todennäköisesti tulee nostamaan toimintavalmiuttaan tällä alueella, mutta paljon riippuu siitä, että mitä konkreettisesti tälle alueelle tuo Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys. Ja että jos me ajattelemme Venäjän strategisia painotuksia, niin Tällä lännen suunnalla on ainakin kolme keskeistä aluetta, Moskova, Pietari ja Kuola. Nämä Moskova ja Pietari ovat tärkeitä puolustettavia alueita, mutta Kuola on aktiivinen komponentti, josta pitäisi voida käyttää voimia oman alueen ulkopuolelle kauemmaskin kuin vain välittömään puolustukseen. Ja siinä mielessä, kun tapahtuu nyt tämä liittoutumisen kautta Naton lähentyminen, niin voi hyvinkin olla, että Kuolan painoarvo Venäjän ajattelussa kasvaa. Ja, ja, siellä ilmavalvonta, ilmatorjunta, ilmavoimien käyttö, ohjustorjunta ja tämän tapaiset seikat saattavat olla tehostamisen painopistealueita. Voi olla, että, että, myöskin tämän luonteisen kolkan maavoimia vahvennetaan. Esimerkiksi kun siellä on brigaateja, niin niitä saatettaisiin laajentaa divisiooniksi. Siellä on aikana ollut divisioonia. Ja ne ovat neuvottelijoiden aikana olleet yleensä vain, vain divisioonia, mutta se sitten on rahaa, se on infrastruktuurikysymys ja, ja samoin ilmavoimien tukeutumiskapasiteettikysymys. Se voi hyvinkin olla, että, että edelleenkin päätapa lisätä ilmavoiman vahvuutta tällä alueella Venäjän puolella on se, että valmistaudutaan käyttämään sitä ilmavoimaa muualta. Voimasuhteethan tällä siis rauhanajan... Tänään ja huomenna Tällaisen perusryhmityksen voimasuhteet ovat Venäjän puolella, siis Venäjä on alueella olevien joukkojen suhteen vahvempi pois lukien ilmavoimat. Jos me laskemme Norjan Ruotsin ja Suomen ilmavoimat yhdeksi kokonaisuudeksi, niin siinä kyllä ylivoima on tällä lännen puolella. Voiko Ukraina sodan erilaiset lopputulot vaikuttaa tähän Venäjän voimaan just täällä sekä tämä Pietari alue että sitten tämä Kuolanimen alue Tai jos sen kysymyksen kääntää toisinpäin, niin onko ne niin tärkeitä alueet Venäjälle kuitenkin, että niiden kustannuksella ei lähdetä esimerkiksi resursseja yläpaltisesti tuhlaamaan sitten Ukrainan sodan rintamalla? Sitä on vaikea sanoa. Me luulen, että nyt se Ukraina on, on ykkönen ja se on, se on pääkysymys ja, ja... Sitten miten paljon on tarpeen ja voidaan panostaa puolustukseen esimerkiksi tämän luoteen suunnalla, niin sen aika tulee näyttämään. Mutta ilman muuta nämä eivät ole ollenkaan vähämerkityksisiä alueita. Ne ovat, ne ovat erittäin tärkeitä siinä, siinä. Ukrainan suunnalla on vähän toisenlaiset niin lähtökohdat ja, ja tavoitteet sen. Oman vaikutuspiirin laajentaminen Ukrainaan ja Valko-Venäjälle, josta, josta näyttää olevan pyrkimyksenä tehdä niin kuin yhtenäinen purkuripöyhki, mutta Ukrainan suunnalla se ei nyt oikein ole Venäjältä onnistunut. Vähän skeptinen näkökulma, mutta jokuhan voi ajatella, että kaikilla näillä mailla, jolla on intressejä näillä mainituilla alueilla, niin heidän intressejä itse asiassa olisi, että Ukrainan sota jatkuu semmoisena kuin nyt, jotta Venäjä tuhlaa siellä omia resursseja ja kuluttaa sotakalustoa. ja... aika kyyninen lähestymistapa. Luulen, että sodista yleensä kaikki pyrkivät eroon. Ja kyllähän Ukrainan sodan merkitys länsimaille voidaan nähdä jopa niinkin dramaattisena, että voisi sanoa, että Länsi-Euroopan puolustuslinjat kulkevat nyt Itä-Ukrainassa. Eli... Eli se, että millainen, miten se tilanne saadaan jollain tapaa asettumaan johonkin uomiin ja rauhoittumaan, niin se on se, on se ykkösasia. Mutta siinä ehkä joudutaan varautumaan sellaiseenkin tilanteeseen, että siitä voi tulla tällainen pitkän ajan vastakkainasettelu, joka aika ajoin saattaa kipinöidä ja, ja olla tällainen pysyvä epävakauden lähde Euroopassa, kenties. Koska kyllähän just Ukraina näkee, että sielläkin siinäkin vaikuttaa nämä eri intressit ja niiden ristiriidat, koska yhtä lailla niin, tai ei myöskään ole niin, että länsi olisi 100 prosenttia antanut kaikesta sinne Ukrainaan, että jostakin se balanssi haetaan ja se linja, että millä tasolla sitä avustusta sinne annetaan, että sekään, se, sekin on niin kuin balanssi eri intresseistä näin kai. Se on balanssin hakua, mutta tässä on tärkeää minusta tiedostaa se merkitys, joka tällä sodalla on koko Länsi-Euroopan tulevan turvallisuustilanteen kannalta. Siinä ei, ei, saisi syntyä sellaista käsitystä, että Venäjä voi sotilasta käyttämällä saavuttaa merkittävää etua. Jep. Ja tuon kannalta yksi, mitä just olen itse miettinyt ja liittyy just noihin Yhdysvaltain presidentinvaaleihin myös, että tässä reilun vuoden aikana niin varmaan olisi aika monien länsimaiden intresseissä saada jonkinnäköinen ratkaisu tuohon Ukrainan sotaan. Ainakin siitä tilanteesta, mistä se nyt menee ja tietenkin mieluiten meidän kannalta positiiviseen suuntaan. Siihen pitäisi saada ratkaisuja. Mä olen jonkin verran tässä hämmästellyt sitä, että miten kauan meillä julkisessa keskustelussa on keskitytty vain siihen, että mitä siellä sodassa eilen tapahtuu ja toissapäivänä ja ehkä tänään. Ja keskustelu tästä, että miten siinä voitaisiin päästä ratkaisuun, niin se ei ole ainakaan julkisuudessa ollut paljon esillä. Voihan hyvinkin olla, että kulissien takana näitä sonderauksia käydään vaikka, aika kuinka paljon. Mutta vaikeutena siinä tulee varmaankin olemaan se, että miten Venäjä saadaan mukaan sellaisiin ratkaisuihin, joissa se, se tuota, joutuu tinkimään päämääristään. Niin, jos nyt tässä rauhanneuvottelupöytään, niin sitten kaiketi Venäjällä olisi aika vahvat kortit sen puolesta, että ne pystyisivät pitämään näitä palattuja alueita, mitä taas sitten länsi ei voisi oman, jotta tämmöinen läntima, länsimainen sääntöperustainen järjestys ja jokaisen valtion suvereniteetti, sen koskemattomuus pysyisi niin kuin jollain tavalla kunnioitettavina asioina jatkossakin ja semmoisena, milloin on oikeasti uskottavuus myös takana. Niin. Venäjän tämä poliittinen aset, asema tai asetelma tässä ja asenne on hyvin tiukka. Tuossa syyskuussa, syyskuun lopulla, kun Venäjä niin sanotusti liitti nämä itäalueet itseensä, niin siinä yhteydessä presidentti Putin mainitsi puheessaan, että me kutsumme Ukrainaa neuvottelupöytään, mutta itäalueista ei neuvotella. Niin se on, se, on, se, on, hyvin, hyvin tiukka lähtökohta, että miten tuosta päästään eteenpäin joka tapauksessa näyttää siltä, että, että, tässä ei taida olla oikotietä mihinkään neuvotteluihin, vaikkapa tuli tauosta, aseellevosta, rauhansopimuksesta puhumattakaan, muuten kuin sitä tietää, että, että, mitä tapahtuu tuolla taistelukentällä, mihin, mihin siellä se tilanne jossain vaiheessa asettuu ja miten sitä voidaan lähteä ratkomaan ja miten osapuolet saadaan se hyväksymään jollain tapaa kun kummallakin on nyt erittäin tiukka poliittinen asenne, mikä koskee alueita. Tässähän on tämä sota monellakin tapaa sellainen herätys perinteisestä sodasta. Se on tuhansia vuosia vanha, vanha. sotien avainkysymys, että käydään taistelua maantieteellisten alueiden hallinnasta. Siinähän, siitähän tässä nyt on kysymys, vaikka maailmanmeno on ollut toisenlaista ja erilaisia vaikutuskeinoja ja niillä hallitsemista ja, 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 niissä sanavaltaa voi olla esillä vaikka kuinka paljon, mutta tämä on sota-alueiden hallinnasta ja piste. Jep, just näin. Siihen tietenkin päälle on tämä kaikki informaatiovaikuttaminen vaikuttaminen muu ja vaalivaikuttaminen muu. Että siitä, siitä, kai on edelleen tutkintaa menossa, että mikä vaikutus esimerkiksi Venäjällä on ollut lännen sisäisiin asioihin ja muuta. Mutta Ilman muuta. Sitähän on aina ollut. Se on tässä sodassa korostunut. Kun on välineitä, ei enää tarvitse pudotella lentolehtisiä, vaan on, on muut kommunikaatiomenetelmät, jotka saavuttavat valtavan määrän väkeä sekunneissa. Jep. Mutta että sodan ratkaisu lännen näkökulmasta, ennen kuin mä pöytään, niin edellyttää sen, että se rintamalinjalla saataisiin ratkaisuja Ukrainalla edulliseen suuntaan. Se on, se on minun arvioni, eli, eli sen pitäisi ikään kuin asettua johonkin, jossa sitten näyttää sotilaallisesti siltä, että kumpikaan ei saa oikein mitään ratkaisevaa liikettä aikaan. Siellä voidaan ampua puolia ja toisin ja sitten, sitten, se ikään kuin, se juttuu siihen se tilanne. Ja nyt, on käynyt, nyt niin, se ei ole niin, Usein on käynyt niin, että, että siinä vaiheessa aletaan löytää neuvotteluhalukkuutta. Nyt me näemme, miten tämä ukraina sitten se tulee menemään kesän aikana. Jep, mutta mahdollis... pidätkö siis mahdollisena myös sitä, että Ukraina joutuisi luopumaan esimerkiksi tästä Luhanskista tai Donbassista? On, onko se semmoisessa mahdollisuuksia horisontissa, mihin, koska se, tämähän on myös asia, missä oikeastaan lähestulkoon kukaan länsimainen, tai no en sano kukaan, koska varmasti niitäkin ääni on, mutta enemmistön ääni on se, että tämmöinen ei niin kuin missään vaiheessa, että se ottaisi niin tämmöisen vähän meidän ylpeydenkin päälle, että jos nyt näin joutuisimme sitten luovuttamaan ikään kuin Venäjälle näitä alueita. Niin, mutta tämä ilmeisesti on kuitenkin siellä mahdollisuuksien avaruudessa tämäkin skenaario. Se taitaa olla kysymys, johon, johon minä en nyt ota kantaa. Selvä. Aika näyttää. Aika näyttää, ja, mutta hei, musta tuntuu, että tässä vaiheessa aika näyttää sitä, että meidän haastelu päättyy, joten kiitos Ari Puhelan. Kiitos. Ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille, ja pankaa kommentteja, ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä sitä tehnyt, niin me nähdään. tänud ja tänud , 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 tänud .